Moi! Tänään mä teen taas Elisabetta 2. Ja siis eihän me joka päivä tee Elisabetta 2. Joo, mä vahingossa painoin tuosta äsken. Ja mä kävin äsken tuossa chatissa ja tänään käyn nettiin, missä on tuossa niin juu, tässä on tää aini, että se olisi. Laitan nyt tähän. Lähdetään mun kanavan. Piti laittaa huutomerkki tuohon. Noin. Tiedätkö myös mun kaikki kaverit? Hyvin meni. Joo, no sitten kaverit ei nyt sit näy. Mä sain tossa yksi päivä. Mun puuttuu. Noin. Vähän. Mä sain uuden awardin. Ja se on, että mulla on ollut 50 kappaletta hiuksia. Ja se pääsi se. Mikä se oli? Tämä vissiin. Se oli kultataso. Ja mun pitäisi saada 100 hiukset, mä saisin ton verran. Pomea. Oh my god, mun puuttuu, että mä sain 20 kiloa saa. Katsokaa monesta tarkoin muista nyttyä. Melkein 200 000. Oh my god. Täältä mä oon mun mielestä ollut kaikki paitsi yhden. Mikä tää on? Tän mä oon hakenut tai saanut. Oh my god. Tää kuukausi kun loppuu mulle, niin sit mä saan sen tilanteelle. Mä aloitin tän kesäkuussa, jota mä saan ensi kuussa ainakin. Ja joo, anteeksi mä puhun hiljaa, mutta kello on nyt illalla 22. Tässä mulla Pirates of the Caribbean ja älkää ihmetelkö. Mä käyn tyhjät niin, koska mä tarvin mitä enemmän painoa, sitä parempi, koska pyrin pääsemään sinne seuraavalle tasolle. Mä olen semmoinen nopeammin, mitä voi päästä. Ja Mä siis katsoa, mihin mun huone näyttää tällä hetkellä, koska mä näyttää sen aikaa. Ja mä kirjoitan tuohon alle mun oman Instagramin ja Snapchatin ja kaikki nää somet. Mulla on Twitter, mutta mä en käytä sitä ikinä, koska se on mun mielestä huono. Niin tuossa alhaalla lukee ne somet. Nyt kannattaa käydä tsekkaa sieltä. Mä käytän Snappia joskus. Instagramiinkin joskus. Silleen, älkää yrittäkö mun Instagram-kiitosta niin kauhean. Siis mun... Joo. Paina U 5 sekuntia. Okei. NYT nyt. Y. K. K. Vi. Noniin. Nyt. Sun nimi. Näitä mun mielestä olisiko tehdä. Mitä? Toka ja vika. Mä jätän ihan... Okei, mä maksa. Ai niin, onks tää joku MSV? Okei, joo. Kumpi kissa vai koira? Koirat voittaa ylivoimaisesti. Koska kirjoitan nimessä Kyynär päällä. Okei. Tätä ei varmaan pitäisi korjata.
Oho, se meni hyvin. Kerro juttu itsestäsi. On tosi lyhyt. Joo. Eli meitä on 40 on pitkä. Oh my god, mitäs? Koitetaan lämmintäin. Tää. Okei. Juu, täällä saa opettaa videoita tässä. Tässä ei tapahtunut mitään ihmeellistä tai vastaavaa. Joku varmaan seuraavan videon huomenna. Mutta katsotaan. Nähdään pian. Moro!